Prallaa tuolta kaupat himaa taas ja tsumppaa toimii kuitenkaan tällä tumma pahto asti kolme. Ja kiva kun vähän viileämpi päivää, vähän tuulee, niin ei ole niin paha. Tuolla toi uusi pömpäle laitettu tohon ja piti tuo pömpäli laittaa tuonne ikkunan väliin, mutta eihän sitä ikkunaa saanut auki, niin nyt se on sitten tuossa partsiovan välissä. Lähdetään katsoa Prisman kassaa nopea ja kotimaiset täysmaittoa, kotimaiset rasvatausmaittoa, sitten vähän pikarijuurta ja sahjasta lihakaalilaatikko, oivarinen levitettä, sitten oli miinus 30 riisipiirakkaa, HK-kalapaistus, kotimainen kirjeloikeitto, HK-kanaviilokki, pitkästä aikaa myllyn paras pikakaarahiltale, boksi, ruusleipää, snellmanin maksamakkaraa, lämmin kuppi, katkarapu, sitten näitä hyväksi tulettuja kanamunia, sitten vähän saunajuomaa ja tuommoista. Ja tämmöisen säkkiin mennään tää viikko ja tää säkki oli 55 euroa. Ja sitten lähtee katsoa herkkupuolia. Reippon rusinoita, sitten reippon maasikko tuuttii, sitten tervoleijona boksi, sitten sisuboksi, sitten pitkästä aikaa originaali kismetti, sitten Pfizerin mustikkosydän piirakkaa ja en mä tiedä nyt koukkuu tuohon mustikkapiirakkaan. Sitten mennään katsoa loput vielä ja sitten noita hampunsiemen rouhe hässäkkää, tota on hyvä heittää jokin jogurtin sekaa tai rahkan sekaa. Ja sitten näitä meillä tämä originelli kahvisuodattimia. Sitten tuommoinen löytyy joku tuommoinen uusi palautusjuoma hässäkkä. Joo. Pistetään tuuletukset päälle ja ei siinä muuta, niin oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja tsommoro.